Ai toi lähti, Alsu menikin tonne ja nää jää tähän. Tosta mä en oikein tiedä mitä se on kuulostaa. Innoissaan hän ainakin. No niin. Sillä on niinku näistä varmaan huonoin toi keskittymiskyky tai semmonen, että se ei ehkä ihan kauhean pitkään jaksa. Mikä sä nimet on? Toi on Alsu toi ruskea. Niin nää on Alsu. Joo. Ja nää on Minni ja Trase nää kaksi. Minni on toi pienempi ja karvasempia. Joka näyttäisi niinku eniten haistelevan kyllä. Joo, siellä on tosiaan poron ja ketun esanssi puolesta. Ja sit siellä on jotain karvaa, olisiko ketun karvaa. Niin. Onks tuolla päällä? Siellä on ne esanssit, että sä haistaa ne. Jos teistä tuntuu, että tää voisi tulla samaan aikaan, niin totta kai voi olla kaikki. No, en tiedä ihan miten se Katja haluaa tehdä. Kyllä se mun mielestä voi